Tervetuloa tämän viikon Presitiesin pariin. Minä olen Karhu Matias ja minä haluaisin kertoa teille tänään vähän muutakin kuin sitä teknistä näkökulmaa, mitä me ollaan tähän mennessä teille tuotettu. Meitä kiinnostaa erityisesti rakennusten hyvinvoinnin lisäksi käyttäjien hyvinvointi. Hyvänä esimerkkinä pari viikon takaa meillä oli tämmöinen tilanne, missä käyttäjällä oli jatkuvasti kylmä. Hän oli valittanut siitä omistajalle, tälle kiinteistön omistajalle, että voisiko tälle asialle tehdä jotain. Omistaja oli sitten käynyt tilassa tekemässä mittauksia, lämpötilamittauksia, hiilidioksidimittauksia, paineeromittauksia, TVOC-mittauksia, vaikka ja mitä. Sen lisäksi, että tähän oli käytetty paljon aikaa, tähän oli mennyt myös paljon rahaa. Ja kiinteistönomistaja mietti, että miten hän saisi niin kuin tämän käyttäjän tyytyväiseksi silleen, että hänelle tulisi semmoinen turvallinen tunne, että häntä kuunnellaan ja että tämmöinen niin kuin hyvinvointi kasvaisi tässä työyhteisössä. Hän oli sitten meihin yhteyksissä ja kysyi, että mitä niin kuin hän voisi tehdä. Ja meiltä saadun palvelun avulla hän pystyi reaaliaikaisesti seuraamaan sitä, että minkälainen se laatu siellä sisäilmassa oikeasti on siellä tilassa. Tämän saman palvelun avulla hän pystyi jakamaan tämän tiedon sille kiinteistön käyttäjälle. Ja hän näki sieltä omalta tabletiltaan, että hei, täällä on kaikki ihan kunnossa. Ei täällä ole mitään vikaa. Sen lisäksi, että käyttäjälle tuli sitten hyvän olon tunne siitä, että häntä kuunnellaan, niin hän myös näki jatkuvasti, että täällä on kaikki ok ja valitukset oli vähentynyt kokonaan pois. Ei tarvinnut enää tehdä valituksia, ei tarvinnut kenenkään käydä siellä paikan päällä kuluttamassa aikaa. Tän avulla kiinteistön omistajalle jäi aikaa ja resursseja keskittyä sitten joihinkin muihin tehtäviin. Tämä on se, mihin me pyritään tällä meidän toiminnallamme.